Mulla on kaksi eri peligenreä, mistä mä tykkään yhtään. Ja toinen niistä on hiiviskely, niin kuin viime videossa tai jossain näissä videossa mainitsin. Ja toinen on Tower Defense-pelit, jossa rakennetaan rakennuksia käytäville. Tehdään reitti niin pitkälle kuin mahdollista ja koetaan tappaa kaikki örkit ja viholliset, mitkä tulevat siihen väliin, että ne pääsevät tuonne meidän kohteeseen, mihin ikinä yrittävätkin mennä. Mutta tämä peli, Sanctum 2, jonka ilmeisesti Lehtolaa mielenkiintoisesti, ystävällisesti syntymänpäivänä lahjoitti minulle, tai hiukan sen jälkeen, mutta siitä huolimatta kiitos. Tämä oli, silloin kun sä lahjoitit tämän peli minulle, oli vähän semmoinen fiilis, että en minä, ei, tää on Tower Defense-peli, kun mä luin sitä pelin genreä ja tekstiä, että minkälainen se peli tulee olemaan, niin mä ei oikein napannut kyllä yhtään, joten siinä kului joku viikko ennen kuin mä sitten päätin asentaa tylsyyttäni tämän pelin, ja eihän mulla ollut minkälaisia niin kuin ennakkoluuloja, että kuinka hyvä tämä peli tulee olemaan ollenkaan, mutta päätinpä testata yhtenä päivänä ja koittaa, että minkälainen tämä sitten on. Ja hyvä, että testasin nimittäin, jos tässä genressä on joku peli, josta mä pidän, niin se löytyy juurikin tämän Sanctum 2 johdosta. Se varmaan johtuu siitä, että on FPS-peli kaikilleksi, että se ei ole pelkästään sitä ylhäältäpänä kuvattua hyskää RTS-meininkiä, jos laitat niitä erilaisia torneja, rakennuksia, erikoisjuttuja, suojia pystyyn jollekin tielle ja sitten katot niitä, painat enteriä ja näet, että örkit kuolevat siihen sun rakennuksiin eri härpäkkeisiin, mitä sä olet siellä laittanut välille. Mutta tää on vähän erilainen peli. Tässä on, vaikka tää on siis ihan ydin pelimekaniikalta Tower Defensea, eli sinun pitää puolustaa tommosia ytimiä, koreja, joihin nämä örkit sitten loppujen lopuksi menevät, jos sä et niitä pysäytä tai tapa mieluumminkin. Niin tässä on 4 eri pelattavaa hahmoa. Ei niinkään klassia, mutta hahmoa mieluumminkin, koska sä voit melkein periaatteessa kaikki samat perkit ja aset niille antaa. No aseita sä et voi antaa, koska niillä on ykkösase aina erilainen. Ja näillä hahmoilla on tietynlaisia erovaisuuksia. Joku tekee enemmän vahinkoa näihin weak pointteihin. Vähän niinku Lost Pointissa ikään on weak pointit. Tiedätte, weak pointit. Heikot kohdat tekee enemmän vahinkoa, kun niihin osuu, totta kai, niin jollain on semmoinen kyky ja joku pystyy hypätä 2 kertaa ilmassa ja näin eteenpäin. Pieniä tämmösiä ekstroja kaikilla näillä eri klasseilla. No, sanotaan niitä klasseiksi sitten loppujen lopuksi. Pelissä on ihan ok määrä aseita, jota saa, kun saat enemmän kokemusta pelissä. XP:tä, niin kuin monessa muussakin pelissä, niin heti kun saat tarpeeksi leveleitä, niin aukeaa paremmat aseet ja paremmat perkit. Tässä on perkkejä tosiaan. Voit käyttää sitten tietyn määrän niitäkin. Vaikka tehdään enemmän ammuksia sun aseisiin, teet enemmän vahinkoa. Sun kore, jos joku iskee siihen, niin kaikki stunnautuu vähäksi aikaa. Kaikki tämmöistä pieniä perkkejä, mitkä tulee hyötykäyttöön pelin temmelyksessä. Ja sitten totta kai tornit. Koska tää on Tower Defense-peli, niin tornit totta kai toinen asia, mitä sä unlockkaat sitten levelien saannissa tai saamisen aikana. Niin pelimekaniikka on se, että on paikkoja, alussa on vain yksi paikka, mistä örkkejä tulee. Sitten ne alkaa lisääntymään, kun sä menet eri kenttiä läpi, niin alkaa lisääntymään pikkuhiljaa. Ja sun pitää strategisesti ennen sitä veivin alkua. Tässä on tietty määrä niinku veivejä ja tietty määrä örkkiä, mitä tulee niistä eri paikoista, niin sun pitää ennen sitä veivin alkua strategisesti rakentaa näitä muureja, semmosia pieniä palkkeja, mistä örkit ei voi mennä läpi, ja sitten totta kai torneja, joita on aika erilaisia. On sähkötornia, on kanuunatornia, on rokettitornia, on vähän kaikenlaista, ja totta kai sä koetat pistää mahdollisimman pitkän reitin sinne sun pääytimelle tai korelle, ettei ne örkit pääse ihan heti sinne kumminkaan, vaan mahdollisimman pitkää kestää, että sinne kumminkin pääsee, jos edes pääsee. Tarkoitus ei ole kumminkaan niitä antaa päästä sinne, vaan tarkoitus on tappaa kaikki viholliset. Pelissä tulee myös jonkinlaisia bosseja vastaana välillä, jotka itse asiassa pystyvät tuhota sun torneja ja samalla sinun muurejasi. Eli ne ei välitä tosta reitistä yhtään sen hevon paskaa, vaan ne vähän tuhoaa ja tulee suoraan, mistä itse haluaa. Niin kuin sanoin, tässä pelissä on örkeillä weak pointit,
vissii kaikilla. Ei, jollain pienellä ötökällä ei vissii ole, mutta aina kun näkyy semmoinen punainen alue jollain ötökällä, se on weak pointti. Ja siinä tulee sitten enemmän vahinkoa, kun siihen osuu. Ja sanotaan, että vahingon määrän aina näkee sitten, kun se vahinko on vähän Borderlands-tyyliin. Ja sehän, sitä vähän tää muistuttaakin jossain määrässä Borderlandsia. Ei grafiikka tyylitä, koska tää käyttää Unreal Engineä. Sitä moottoria, niin grafiikkatyylitään Borderlands siitä on jotenkin ihan erilainen. Ja mä tykkään tästä grafiikkatyylistä. Tässä ei ole mitenkään hienot tekstuurit missään. Ei tietenkään ole, ei kun katsoo läheltä, niin on aika jopa rumia ehkä. Mutta ehkä se on tää moottori pelkästään, joka tekee tästä pelistä todella mukavan näköisen kattoa. Ja mä tykkään siitä grafiikkatyylistä, mitä se näyttää tässä pelissä ja pelin aikana. Sä voit pudota tosiaan yli äyräiden tässä pelissä. Voit pudota alas, kuolet, sä respawnaat uudelleen. Ja no, sitä tapahtuu silloinkin, kun örkit tappavat sinut. Totta kai tässä voi kuolla myös örkkeihin. Yksin pelinä tää saattaa olla vähän haastavakin, vähän liiankin haastava ehkä tiettyyn pointtiin asti, mutta monipelinä ja co-oppina, nimenomaan co-oppina, tämä peli on siis, tää oli ihan mieletön yllätys mulle, tää oli tosi hauskaa pelata. Mä en olisi uskonut, että tää Sanctum olisi mistä ollut kotoisin, mutta aivan mielettömän hauska peli co-oppina ja ei tullut mitään turhautumistakaan tässä pelissä. Yhteistyö tässä totta kai strategisesti sillä, että sun pitää tietyt asiat laittaa tiettyihin paikkoihin tai sitten ihan miten sä itse haluat, kunhan vaan kaverin kanssa puhut, mutta ei kumminkaan niin välttämätöntä se co-op-strategiointi, koska se on mun mielestä hauskempaa se, että ei strategioida liikaa, vaan annetaan peli mennä miten mennä ja sitten niissä veivien välissä rakennetaan ihan miten itse haluaa ilman turhia taktikointia. Se on mun mielestä tosi hauskaa ja siis co-op-elämyksenä oli mielettömän hienoa, saa leveleitä ja saa uusia aseita ja saa uusia kykyjä ja torneja, niin tää oli hauska peli. Mä suosittelen, jos tosiaan löytte halvalla esimerkiksi Steamistä, niin ostakaa pois, koska ei yksin pelinä tää on vähän kehno ehkä. Sä pelaat sitä kumminkin yksin pelinä, totta kai, mutta tosiaan co-opina multiplayerita on paljon parempaa herkkua. Ja tähän pääsee tosi nopeasti sisään, uskokaa tai älkää, mulla meni siis ihan ensimmäinen kenttä. Ja mä pääsin peliin mukaan, tajusin, että mitä rakennetaan, mitä tää pelimekaniikka toimii, niin ei oo pitkä oppimiskäyrä tässä pelissä ollenkaan, että älkää pelätkö sitä. Vaan ostakaa Sanctum 2, ei yksin peliä varten, mutta co-oppia varten, aivan mahtava Tower Defense-peli, ja hörkeessä on paljon variaatio tässä pelissä myös, muistakaa se. Ei pelkkiä pieniä pirua, vaan sieltä tulee aina vaan isompaa örkkiä vastaan. Sanctum 2. Amari suosittelee. Mennään seuraavaan lukkoon.